sekä Legendsit oman trofisarjansa toiseksi viimeisessä kilpailussa. Supertouringissa erinomaisen kauden ajanut Pasi Lähteenmäki varmisti siis mestaruutensa jo edellisessä kisassa, joten mies jätti tämän kisan ajamatta ja lainasi autoaan vanhalle vakioautomestarille Olli Haapalaiselle, joka lähti siis kisaan sarjan ulkopuolelta. Supertouringin lähdön suurimmat paineet oli purettu lauantain lähdössä, jossa Ari Laivola varmisti SM-hopeansa ajamalla 4. Katsotaan, miten tuosta lähtee kisa käyntiin ja tänään on pitkä kisa ja muuta, niin eiliset pisteet oli tärkeitä hopeen kannalta ja ei lähtenyt sitten sanotaanko hölmöilemään mitään, että varmisteltiin eilen ja katsotaan miten tänään käy. Supertouringin lähdössä Olli Haapalainen ampaisi paalulta matkaan perässään Martin Merisaar, mutta sitten jo tönittiin. Jani Sorelic, Raimo Haukka ja Ari Laivola halusivat kaikki kärkeen ennen ensimmäistä mutkaan. Rajujen kontaktien seurauksena Viron Raimo Haukka joutui jättämään kisan kesken ja Ari Laivola nilkutti varikolle nuolemaan haavojaan. Jani Sorelic menetti sijoja ja lähti taka-ajoon. Olli Haapalainen kaasutti johdossa Martin Merisaar kannoillaan. Kolmantena oli Viron Urmas Kitsing. Horelix aloitti hyvän nousun ja ohitti Urmas Kitsingin siirtyen jo 3. Martin Merisaar oli myös vauhdikkaalla päällä ja hilautui Haapalaisen ohi väkisin ja meni kisan johtoon. Haapalainen ei antanut periksi ja seurasi tiukasti Merisaarta. Kun kisa oli ajettu 6 kierrosta, Ari Laivola tuli varikolta takaisin kisaan mukaan, vaikka miehellä ei ollut palkintopallille enää asiaa ja hopeamitalikin oli jo varmistettu. Varsin liukkaat olosuhteet tekivät kisaan myös lisäjännitystä, muutamia ulosajojakin nähtiin. 11 kierroksella Haapalaisen autosta petti yllättäen pyörän pultit ja mies ajautui ilman pyörää